Amalfin rannikko tunnetaan kalliina luksuslomakohteena, mutta onko se oikeasti sitä? Se selviää tällä 5 päivän reissulla ja videon lopussa kerron paljonko kaikki maksoi. Hyvää huomenta. Kello on 3:50 aamulla. Nyt lähdetään. Lento oli Helsinki-Vantaalta Napoliin. Kahvi maksoi 2,5 euroa. Nää maksoi Matchmartista vaan 2,89 €. Lentokentällä nää olisi varmaan maksanut 15 euroa. Linkki löytyy videon alta. Lentoaika oli noin 3 tuntia 15 minuuttia. No joo, onhan tää vähän lämmin. No niin, auto löydetty ja vaikka oli vuokrattu auto, niin ei ollut niin yksinkertainen juttu. Oli kyllä aikamoinen homma saada tää auto täällä. No niin, mitä sä ostit? Jotain limpparia oli tarjouksessa. Paljon maksaa? En muista, mutta hyvää limpparia. Eiks tää oo? Niin, Limpparia. kyllä. Vai mehua? Voit olla mehua. Lentokentältä lähdettiin ajaa meidän majapaikkaan, jonne oli noin 50 kilsaa matkaa. Pizzat maksoi 8 ja 14 euron välissä. Frutti di mare oli 14 euroa, koska siinä oli mereneläviä. Ja oli muuten älyttömän hyvää. Limoncelloa tuli. Katsotaan. Okei, nyt me ollaan kuulkaa saavuttu tänne meidän majoitukseen ja mä näytän teille miltä täällä näyttää. Täältä kun tullaan ylös portaat, tuolla on meidän huone. Ja tossa on tommonen kiva pöytäsysteemi. Ja tossa on meillä tommonen pieni kiva terassi. Täältä näkyy kaikkea kivaa. Ja mennään kattoon miltä näyttää. Täältä tullaan sisälle, niin tässä on heti pöytä. Sitten on keittiö. Sitten täällä on makuuhuone numero 1. Noin. Täällä on toiletti, suihku. Sitten siinä on 2 tommoista. Ja sitten siinä on allas. Sitten täällä on kakkosmakuuhuone. Nyt mä esittelen tämän toisen terassin teille. Tästä mennään sisälle. Tossa on aurinkotuolit. Tuolla on merinäköala. Ja siinä on sitruunapuu. Ja sitten on terassi. Merinäköala. Ihan kuulkaas aitoja sitruunoja. Ai, lomalla on ihanaa. Ja siitä meidän huoneistosta pääsi portaat ylös ja oltiin kaupungilla.
Majoituttiin Vietri sul Maressa, joka on muuten koko Amalfin rannikon edullisin kylä. Ja tämä kylä on kuin elävä taideteos. Vietri sul Mar on Amalfin rannikon keramiikka pääkaupunki ja sen kyllä huomaa jokaisesta seinästä ja kadunkulmasta. Tultiin kauppaan. Eikä tullut. Viini maksaa 1,5 euroa. Noniin, me käytiin kaupassa ja nyt tulee ostosten esittely. Appelsiineja suoraan puutarhasta 4 kappaletta. Pullo punaviinoja, tää maksoi 1,90 €. Pähkinöitä, maitoa, mehua, pikkukokiksia, terttutomaatteja, oliiveja, leipää, voita. Sitten on tämmöistä leikkelettä, jogurttia, juustoa, lisää leikkelettä, appelsiinimehu, murukahvi, lisää juustoa, kananmunia ja sitten on iso päkki juotavaa. Nämä kaikki maksoi yhteensä 45 € ja oli kylän kallein kauppa. Mun mielestä aika hyvä hinta. Noniin, nyt testataan 1,90 € maksava viini. Mun lempiviinihän tulee Italiasta. Vino Rosso. En tiedä, mutta mun mielestä on hyvää. Tää on oikeasti hyvän makuusta. Tää on parasta. Jäätelöä. Tässä on 2 eri makua ja maksoi 3 €. Tässä on jotain tämmöstä keltaista. Tää on joku sitruuna. Aivan ihana. Sitten on joku mitä, stracciatelle. Ihanaa gelattu jäätelöä. 3 €. Erittäin hyvä. Tää on ihan kuollut autio. Täällä ei ole ketään turisteja, kun ei ole vielä turistikausi alkanut. Ja tosi hiljasta on. Kaikki ravintolat ei ole edes auki. Ja rannalla oli tosi paljon roskia ja vähän likasta. Ravintolassa palvelumaksu lisätään 2,5 € aina per henkilö. Se on vähän outo juttu. Next morning. Hyvää huomenta. Äsken syötiin vähän aamupalaa, en jaksanut kuvata sitä, mutta aamukahvia. Kello on täällä 6.32. Täällä on aika -1 tunti Suomesta. Ja täällä on nyt ihan valosa. Tultiin aamukävelylle ja voin kyllä olla, siis täällä on ihan hirveästi roskia. Rannat on täynnä roskia ja kadun varsissa, että täällä ei oikein tää niinku siisteys pelaa. Että täällä ei niinku siivota roskia ei niinku yhtään nähtävästi. Että se on ehkä pieni miinuspuoli. En tiedä, että sit kun on turistikausi parhaimmillaan, että siivoks ne silloin. Että kun nyt on aika vähän tälleen ei hirveästi ihmisiä, silloin eivät ehkä siivoa. Noniin, lähdettiin Salernon kylille. Hai!
4 kahvia ja sitten tommoset suolaiset piirakat sekä tommoset minipizzat. Nämä kaikki maksaa sitten 4 kahvia, niin 15, 18, 75 ja tässä on niinku palvelumaksu taas 3,75 €. Tää palvelumaksusysteemi on kyllä vammainen täällä. Mennään paikalliseen Lidliin. Katsotaan mitä täältä löytyy. No sehän on parempi. Olut. €65,59. Ei yhtään pahaa, koska tossa oli tosi paljon olutta ja viiniä ja kaikkea muuta. Nyt mä lähden uimaan, katsotaanko pääsenkö mä snorklaamaan täällä. Ai! Toi oli todella hyvä merenelävä pasta, siis aivan törkeen hyvä. The next day. Hyvää huomenta. Nyt mä näytän teille meidän aamupalan. Siinä on herkkujen herkku. Mä lähdin yksin aamukävelylle ja portaita sai täällä reissulla kävellä. Lähdettiin ajamaan Vietri-sul-Maresta pitkin Amalfin rannikkoa kohti Marina di Praianoa. Tää reitti on oikeesti tosi kuuluisa ja mun mielestä ehkä hienoin juttu koko Amalfin rannikolla. Vaikka matkaa oli vaan 27 kilometriä, tähän reittiin meni silti noin 1,5 tuntia. Onhan nämä maisemat oikeesti älyttömän upeat. Ja matkan varrella oli totta kai pakko pysähtyä pizzalla ja oli jälleen kerran todella hyvä pizzat. Ja matka jatkui taas ja kyllä, nämä tiethän on erittäin kapeita ja täällä oli muutama aika mielenkiintoinen tilanne. Ja siinä oli muutama vähän ahdas kohta, mutta hyvin se meni. Ja toi turkoosimeri on kyllä jotain aivan uskomattoman upean näköistä. Ja tuossa oli hyvin tiukka tilanne, kun tuli bussi vastaan ja oli aika ahdasta. Nyt kävi huonosti. Me tultiin tämmöiseen tosi hienoon paikkaan ja mun oli tarkoitus päästä snorklaa tonne. Tultiin varta vasten sen takia.
että pääsisin snorklaa, mutta nyt rupes sataa ja en mä pääsekään. Mutta kyseessä olisi ollut tämmönen näin hieno paikka. Ihan siis mega upeas paikka. Mutta ei voi mitään. Nyt kävi näin. Nugata ja mansikkaa. Ja koska mä tykkään snorklata, niin mun oli pakko päästä täälläkin snorklaamaan. Ja vesihän on vaan 15-16 asteista huhtikuussa, joten piti olla märkäpukua ja kaikkia neopreenihuppua sekä muita varusteita, että ei oikeasti tule kylmä, nimittäin siellä tuli tosi helposti kylmä. Ja eihän tuolla hirveästi mitään näkynyt, koska on tosi sumeeta, oli tosi tuulista, aaltoista, niin näkyvyys oli tosi huono, eikä Amalfi muutenkaan ole ehkä se paras snorklauspaikka. Kävin just uimassa snorklauksen jälkeen ja oi vitsi, vaikka toi vesi on vähän viileätä, niin ai että mitä ihanaa. Toi merivesi tekee niin hyvää keholle. Ja illalla käytiin syömässä vielä tollaset kalliit juustoplatterit. The next day. Tää roskien määrä täällä on jotain ihan älytöntä. Täällä on siis hauska se, että aamupäivästä tälleen saattaa olla vähän viileempi ja sit iltapäivällä just joskus 2, 3, 4 aikaa täällä on niinku tosi lämmin. Et silloin jopa oikeasti jopa vähän liiankin lämmin. No ei nyt oo oikeasti liian lämmin, mutta tarkenee ihan oikeasti hellevaatteilla. Ja turistikausihan ei ole niinku kovimmillaan nyt huhtikuun puolessa välissä, että se vasta ehkä toukokuu on jo turistiaikaa, mutta sitten pahimmat turistiajathan täällä on kesä, heinä, elosyys. Jos haluaa silleen tulla rauhalliseen aikaan, niin tää huhtikuu on kyllä hyvä siihen. Tää Amalfin rannikkohan perustuu useasta eri kylästä tai kaupungista ja se itse Amalfin keskusta, Amalfi, joka on se niinku pää. Siellä kun eilen käytiin ja ajettiin, siellä oli tosi paljon turisteja ja hinnat oli tosi kovat. Et jos haluaa päästä halvemmalla, niin tää Vietri del Mar on oikeasti todella hyvä vaihtoehto siihen. Tää on paljon pienempi kylä, mutta ravintolat ja kahvilet ja tämmöset niin huomattavasti edullisempaa. Tää oli ehkä hyvä, että me tultiin vahingossa tänne. Tää on tämmönen tosi sympaattinen pieni kylä ja kaikki kahvilat ja tämmöset on niinku super paljon halvempia kuin tuolla muissa kaupungeissa. Akka vähän ihmetteli, että miten paljon tuo syö on. O scusi. Tästä tuli nyt 2 annosta. Noniin, oli pikku kommunikointiongelma ja mä sainkin 2 annosta. Nämä ravintolan tarjoilijat ei aina osaa englantia, niin nyt oli pieni kommunikointiongelma ja tuli 2 annosta. Harmi juttu. Lähettiin taas pikku roadtripille. Meidän oli tarkoitus lähteä semmoselle vuorelle autolla, mutta me ei ikinä päästy sinne vuoren huipulle, koska se lopputie oli niin kapea, ettei meidän auto mahtunut sinne. Ja pääsin taas snorklaamaan meidän lähirannalle ja nyt löytyi vihdoinkin vähän jotain nähtävää. Valitettavasti nämä ei näytä niin hyviltä videolta kuin livenä, mutta tuolla oli kivoja pikkukaloja.
Nyt lähdetään dinnerille. Nyt lähdetään dinnerille. Näinpä. Jahas, onion mixia. Pizzeriat syöty. Täällähän on siis monessa ravintolassa silleen, että noi ei osaa edes englantia noi työntekijät ja tarjoilijat ja menutkaan ei välttämättä ole englanniksi, niin sä et välttämättä tiedä, että mitä sä tilaat. Ja niin kävi tänäänkin. En tiennyt, että mitä mun pizza tuli sisältämään. Tai luulin, että se oli jotain ihan muuta ja tuli sitten muuta, mutta oli hyvää. Pizzat maksaa täällä noin 10 kappale. Ja sit juomat ja sit täällä on ne palvelumaksut, mitä ne ottaa. The next morning. Hyvää huomenta. Kello on tällä hetkellä 6.31. Täällä on siis tunnin vähemmän kuin Suomessa. Meillä on tänään lähtöpäivä. Lähdetään siis kentälle kohti, mutta meillä lähtee tosi myöhään illalla vasta lento. Ja meidän pitää luovuttaa tää meidän kämppä 10. Mä oon lähdössä aamu-uinnille, viimeiselle uinnille. Mä en oo syönyt aamupalaa tai mitään, vaan tyhjällä vatsalla ja sit syödään aamupalaa. Ja täällä on aika lämmin, mulla on teepaita alla tän takin. Täällä on ihanan tunnelmallista täällä. Ainut asia, mikä mua on ehkä yllättänyt, on just se, että täällä on tosi roskasta. Ja sit paikalliset niin kun ravintolan työntekijät tai kaupas, ne ei osaa englantia. Et se on ehkä vähän yllättänyt. Kuitenkin tää Amalfin rannikko on aikamoinen turistipaikka. Se on vähän erikoista, että ravintolassa ei osata englantia. Muuten mä oon tykännyt tästä tosi paljon. On se vähän viileätä, mutta hitto kun tekee hyvää. Toi suolavesi tekee iholle hyvää ja tää on parasta ulkomailla. Oli kuinka kylmää tahansa vesi, niin mereen on pakko päästä. Nyt on kämppä laitettu kuntoon ja kohta me lähdetään kuulkaas Pompeihin ja kuluttaa aikaa. Meillä on noin 12 tuntia lennolle. Tää oli kyllä tosi kiva kämppä. Taas on luvassa lämmin päivä. Ollaan saavuttu Pompeihin. Käytiin myös Pompeissa. Tää on siis kokonainen kaupunki, joka jäi tulivuoren purkauksessa tuhkan alle. Aika käsittämätön paikka. Täällä on ihan superlämmin tänään. On aika lämmintä. Liput tänne maksoi 20 €. Sitten lähdettiin ajaa kohti Napolin keskustaa. Huhut siitä, että Napolissa on likasta ja roskasta, piti kyllä paikkansa. Tällä tavoin siellä kuivatettiin pyykkejä. €8 Devil chilipizza. Niin, Devil's chilipizza syöty. Siinä oli vähän jotain chilihiutaleita, mutta en mä nyt sano siitä tuliseksi. Mutta se oli ihan hyvä. Nyt me ollaan lentokentällä, kohta lähdössä kotia ja seuraavalla klipillä mä kerron, paljon tää koko reissu tuli maksamaan. Okei, nyt mulla on kertoa teille tarkka summa, paljon tää reissu tuli maksamaan. Mä oon laskenut yhteissumman, paljon tää tuli maksaa per henkilö.
Finnairin lennot maksoi 315 € per henkilö. Majoitus oli per henkilö 165 € 4 yöltä ja auto oli 87 € per henkilö 5 päivää. Ruokaan, juomiin ja muihin kuluihin meni yhteensä per henkilö noin 330 €. Eli yhteensä tämä 5 päivän Amalfin reissu tuli maksamaan noin 900 € per henkilö. Se tekee noin 180 € per päivä. Amalfin rannikko tunnetaan todella kalliina, mutta oikeesti ei tää ollut niin kallis kuin mä luulin. Ehdottomasti tän tekis uudestaan.